No niin, kuulkaas ihmiset, siinä se nyt sit komeilee. Kesti jonkun aikaa tulla, mutta tässä se nyt on. Liebe ist für alle da, rakkaus kuuluu kaikille, juhlajulkaisu. On meina ootettu. Katsotaanpas lähemmin. Kappaleet. Täällä on nyt juuri kun ne Führer Mitz, Donau Kinderhalt. Ja mieh on hyvä. Nyt pussikin on hyvä. Wiener Blut on hyvä. Haifis on hyvä. Buxtebu on hyvä. It's to the Vir on hyvä. Weizmann Heil on hyvä. Näin. Tästä se aukeaa. Valaistus on skuhvet, mutta sille ei sitten mahda mitään. Kokonaisuudessa sauki. Melkomoista arttia meillä tarjolla. Kuten mä puhuin silloin viime videolla, kun mä esittelin niitä levyjä, niin mä tykkään erityisesti siitä, että täällä on demoneja. Ja täällä niitä taas luodaan. Siinä on leuka ja demonin päätä sitten siellä, eli ihminen luo itse sitten demoninsa. Tämä on mun tulkintani tästä asiasta. Sitten täällä on vihkosia. Pahoittelut huonosta valaistuksesta, mutta nyt mennään tällä. Täällä on sanotukset tässä vihossa. Sen kummempaa siinä ei sitten ollutkaan. Eli tässä. Juhlajulkaisu mulle tosi tärkeästä levystä syistä. Aino kahdestakin levystä nyt sitten, että nyt on sit molemmat peruslevy ja sitten tää juhlajulkaisu tästä Liebe ist für alle da. Että kuulkaas ihmiset. Kaikkia hyvää kaikille ja nauttikaa musiikista.